Moi! Tänään on kisapäivä, joten aletaan mennä tonne kisakentälle päin, koska kisat on jo alkamassa. Ja Elina on meillä. Mennäänpäs kisakentälle. Me ollaan nyt täällä kisakentällä. Joten joo, eiköhän aletaan vähän katselemaan noita kisasuorituksia. Mä en siis oo tän kisan johtaja, vaan tossa mun vierellä on. Moi! Kuvaatko sä videota? Joo, itse asiassa kuvaan. Okei. Voisinko mä nyt jatkaa tätä videota? Juu, toki. Mä kuvaan vaikka noita kisasuorituksia. Ensimmäisenä vuorossa olisi Hanna Niemelä hevosellaan Nikita. No niin, Nikita. Ja jokaisesta puomista, minkä tiputtaa tai kavaletista, on 2 virhepistettä. Okei. Ja kavaletit ja nuo mennään ravissa. Ja sitten puomit käynnissä. Ja ole hyvä. Ja 10 virhepistettä. Ihan oikeesti. Ja seuraavana vuorossa Jemina Berg hevosellaan Ullaa. Ihan tyhmä kisa. Ihan kakkakisa. Ihan kakkakisa teilläkin. Älkää veittäkö. Ja kuulitte varmasti saman, mikä noilla oli ohjeena. En itse asiassa kuullut. Selvä. Eli puomit mennään käynnissä ja kavaletit mennään ravissa. Okei. Ja aika. Ja 6 virhepistettä. No voi pyllyy. Au. Ulla. Nyt kävi tapaturma, hän kuoli. Hei. Seuraavana vuorossa on Sara Lamberg hevosellaan Carlos, tai no oikeastaan poninsa. No niin, Carlos, me pystytään. Carlos, älä pysähdy. Ja tiedättekö säännöt? Kyllä vain. No niin, ja aika. Ja 2 virhepistettä. No voi nyt pylly, Carlos. Hei. Ja viimeisenä Elli Koski. Mennään Fanny. Ja aikaa.
Hieno Fanny. Hienosti meni. 0 virhepistettä puhdas, 2 virhepistettä puhdas rata. Ja puomiluokan voittaja on Elli Koski. Fanny hevosellaan. Hyvä Fanny. Toiseksi sijoittui Saara. Jei! Ja kolmanneksi sijoittui Jemina. Nouse sentään selkään. Nouse sentään selkään. En ole varma. Täällä on itse asiassa aika mukava manata. Au. Vilja. Au. Moi moi. Juu. Hei hei. Ja tuolla jotain. Mulla oli ruoka-aika. Moikka!